on Fag Ventures, mä oon Seppo, kameran takana Rontti. Me ollaan paukittu tänne Vesala Sivalle, bostaillaan nyt täällä vähän aikaa. Sitten kelattiin ja otetaan tosta Dössä. Ja sen avulla mennään Kondeka Ostarille, tsekkaa vähän lokalkulttuuria ja sen jälkeen paukitaan metroon Meltsiin. Ja ennen kaikkea on tärkeää, että lippuhommat on kunnossa ja Dösa-kortti on pillakin. Eli siis tää on tosi undercover juttuja. Näissä Dösissä ei saisi kuvata oikeesti, koska tää on vähän täälläs nää 60-aika natseja täällä päin. Ei voi mitään Backventures. Eli siis todellakin me ollaan nyt menossa Kontulaan päin. Todellakin kannattaa tsekkaa, että lippuhommat on kunnossa, koska se on tosi tärkeetä. Ja esimerkiksi tää saattaa tosi hyvin. Esimerkiksi jos lähtee reissaan tänne Mellukylään. Tää Mellukylä siis on yhtä friikisti kuin New Yorkin osavaltios on New Yorkin kaupunki. Eli siis tää on niinku yksi Helsingin osavaltioista, Mellukylä. Ja täällä on sitten Kontula kaupunki, Mellumäen kaupunki. Ja täällä todellakin, jos tänne lähtee reissaan, niin kannattaa hommaa tällainen lippu. Ja että se on hyvin hinnoilla. Esimerkiksi lipun päivä, tai että sä voit ostaa lipun tiettyyn hinnalle, joka kestää tunnin. Check. Käykö tää? Joo. Okei. Jees. Me ollaan nyt Kontula Ostari. Tultiin just Dösästä ja kävellään tonne päin. Kontula kun tulee, niin kannattaa jo aina ottaa varmuudeksi juotavaa. Kokis lasipullos, siinä servii aika hyvin Kontulasta. Nää retket on aika kylmiä, tällä hetkellä täällä on pakko saada 10 astetta. Ja vähän taustatietoa Kontulasta. Tähän päivään asti täällä on säilynyt tasan 2 alkuperäisheimoa, eli niin kutsut Nistit ja Spuget. Niitä näkee täällä ympärissä, ne on vähän vanhempia jätkiä. Mut sit taas, on näitä uusia heimoja, mitkä on tullut ja tappanut sit vanhempia heimoja, joista ei silleen tiedetä mitään. Mut nyt näitä uusia heimoja on niinku hopparit tai gangstat ja sit on sellaisia kuin Jonne ja myös Manner. Ja näitä näkyy aika paljon. Vitun vaan hieno uimahalli. Kävelen katsomatta loskaa uimahalta ostostielle. Metro vinkuu Mellun mäkeen, sitä ajan pakkomielle. Kontula kasvoi kaupungin kylkeen, tarttui kiinni sinuun ja sylkeen. Kafe Kontulan pöydässä, ukot kasseineen, päiväkävelyllä. Kelluvat muistot hiljaa kuin Goodyear Kontulan yllä. Pelloilta pakoon lähteen voitiin, elämän polku asfaltoitiin. Kontula. Ostoskeskus kolmospesä. Sivukirjasto sateinen kesä. Pabattimatto vappupilli. Kiikun renkaat helmigrilli. Pääkallon mäki keinulauta. Siirtolokkare juoksuhauta. Arkkitehtuurissa suunnittelu muille meillä mahtavia taidon näytteitä. Eli mun mielestä ehkä toinen juttu aikoina. Tässä on Alko, jonka vieressä on tällainen aika hyvin tehty, ideoitu, että Alkon vieressä tietenkin apteekki. Tää kertoo taas jotain siitä,
miten fiksui alkuperäiset kontulalaiset on ollut, kun on keksinyt heittää tällaisia juttuja tänne. Ei vittu, piilo. Metrossa. Meidän piti kertoa teille Kontumarista. Se on tosi suosittu kauppakeskus täällä Kontula kaupungissa. Huomattiin siitä, että sieltä tuli parit nistit, jotka oli pidättämässä meitä. Täällä ei saisi kuvaa. Tää on oikeesti tosi korruptoitunut alue, tää Mellunkylä. Ja tää on vähän tällaista. Paukittiin sit pakoon metron, ranattiin Hane. Ja nyt ollaan menossa Mellunmäkeä päin. Ja tsekataan sit siellä päin. Meltsissä täällä näin. Sitten me ajateltiin lähdetään tästä näin. Sitten mennään tonne Itikseen. Ollaan siellä niin ihmetellään. Joo. Okei, eli me siis tultiin just metrosta. Ja tuolla on Metriksestä tilanne päällä. Täällä Mellunkylässä on myös Spusseen, Nistiä, Jonneja ja gangster-hoppareille ja kaikkien näiden lisäksi sellainen heimo kuin Stevarit. Ja tos Spuget ja Nistit ja Stevarit, tai siis Stevarit on oikeastaan näiden kaikkea pahoin vihollisia. Ja tossa oli just joku yhteenotto jollain Spugella tai Nistillä, mä en erottanut kumpi se oli. Se näytti enemmän Spugelta, mutta kuitenkin se saattoi olla myös Nisti. Niin. Ja Stevari, niillä oli joku yhteenotto tässä. Et se Stevarit on yleensä niitä, ne kelaa, että ne on niinku isoikin kihoja täällä, ne ei oikeesti joo. Sitten ne pompottaa jengiä, niillä on tietenkin paremmat aseet jo sillään, niin todellakin se on tää, nyt sökataan vähän Meltsin menoa. Okei, vähän nippelitietoa Meltsistä. Mellun kylästä siis. Ei täällä asuu vaan 10 fucking 000 ihmistä, joista suurin osa kuuluu näihin Mellunkylän heimoihin. Niistä ei Spugeihin, Jonneihin, gangstoihin, Stevareihin, mitä näitä nyt on YH-mammoakin löytyy. Ja tällainen. Mutta me paukitaan tässä nyt Itikseen ja tsekkaillaan siellä. Katsotaan Talsun menoa. Ja. Onko se päällä? Ollaan metrossa lähes Itikseen päin. Tää metro lähtee kotiin. Eli sit me ollaan nyt Meltsissä. Me ei viitetty täällä enää postailla kauempaa, koska täällä niinku todellakin näkyy paljon sellaista jengiä, joiden ei kannata tutustua. Esimerkiksi monesti täällä päin tullaan kyselemään tulta, mikä on siis mellunkyläläistä salakieltä ja meinaa, että haluaisi sytyttää mun röökin. Ja useasti tähän ei kannata lähteä mukaan, koska jos mitä trikkejä näillä on mielessä, se on tosi vaarallista hommaa. Et todellakin, kun lähtee Mellunkylän matkalle, niin kannattaa aina muistaa, että tää voi olla tosi vaarallista, mutta todellakin, että tää on tosi virkistävä kokemus. Et suosittelen kaikille seikkailuille tsekkaa. Mellunkylä on jees paikka, vaikka täällä on välillä vähän rassia, travellaa, täällä on niinku aika epäilyttävää jengiä monissa paikoissa, mutta me löytyy myös avuliasta jengiä, tää on hyvä place. Jos todellakin haluat snadia seikkailu, tuu Mellunkylään, tää on jees place. Meikä kiittää, kuittaa. Rontti, oliko sulla vielä jotain asiaa? Joo. Niin, Vesala on paras paikka Mellunkylässä, on niinku turvallisin, siellä on niinku paljon näitä huumehörhää ja kaikki taas siis pukee. Et jos haluaa turvallisen paikana, niin menkää mieluummin Vesalaan. Joo, kiitti. Okei, mulla on nyt paukuttu Itikseen. Eli siis ollaan päästy nyt ulos Mellunkylästä. Ja ollaan siis Itäkeskuksessa. Täällä kelattiin nyt, että paukitaan tästä jonnekin päin stadiin saa nähdä. Mutta sitä ennen me lähdetään nukkuu. Tässä oli Drag Ventures. See ya next time. Sponssatkaa he, antakaa mulle rahaa
ja Rontille rahaa, sponsatkaa meille uusi kamera ja paremmat kammat tehdä näitä videoita. Kiitti. Ja täällä Fag Ventures kuittaa. Rontti, oliko sulla vielä jotain sanottavaa? Joo, älkää menkö Myllypuro, ihan paskapaikka, siellä ei mitään näkemistä, plus tää Dösökuski on paska. Hyvää yötä. Fag Ventures kiittää ja kuittaa. Se on moro!